ehtii mitä painavaa nappia. Oot se ehdokas? Ei kun mä oon. Ei väliä oo se tooni, tuu vaan. Noni. Hyvä. Täällä on kokoomusväkeä aika hirveä määrä. Täällä on. Terve, terve. Are you having get a photo with the sex and answer? Yes. So this way you press it on. Olkaa vielä yksi terikas. Meillä on Aleks yksi vielä. No niin, all right. Mikä kamera? Toi. Hyvä.